on kiva! Kiitos, Emilia, minä sen. Eikä ollenkaan vaativa. No, kyllähän meillä kuria pidettiin silloin. Isä se kirjaa kirjoittaa. Niin on, jos sanoja peräkkäin rustaa. Ei niin... sitä vieläkään ostaa saa. Niin on, netissä olen ajatellut sitä sitten myydä. Isä on minulle isistä parhain, sen minä huomasin jo hyvin varhain. Mutta Empu, minähän olen sinun ainoa isäsi, mutta minä myös laulan vähän tähän. Tämä on Empu, Empu on söpö. Suloinen, mutta jokseenkin höpö. Empu sen marsua hoitelee. Näkki leivänkin väärin voitelee. Empu on lapsista minulle parhaisen. Minä huomasin jo hyvin varhain. Anneli, laulapas vähän meille! Anneli! Minä olen Anneli Puukkonen. Vanupuikon näköinen, vanupuikon näköinen. Mielestä isäsi on Suukkonen. Vanupuikon näköinen, vanupuikon näköinen. Minä olen Esko Rahtaaja. Ladan oven kokoinen, ladan oven kokoinen. Mielestä isäsi on vahtaja. Ladan oven kokoinen, ladan oven kokoinen. Kirjallisuus meitä yhdistää, se ihmistä roimasti ryhdistää. Kokset nää piristää. Piristää. Ja meistä naurua tiristää. Piristää. Kirjallisuus näin yhdistää. Yhdistää nää. Se ihmistä roimasti ryhdistää. Ryhdistää. Kokokset nää piristää. Ja meistä naurua tiristää. Kirjallisuuspiirien tripla S. Ehdoton on ykkönen kirjallisuuspiirien. Jutuissa aina ei järkeä lainkaan. Kun sillä on päätä virtainen, nobelisti veroinen. Oi, mikä isänmallin minä sainkaan. Paras isä Empusen, tytön kullan arvoisen. Jutuissa aina ei järkeä lainkaan.